Kävä biisi. Oli. Osku väitti, että silloin oli joku uutinen. Mikä se oli? Joo, mä törmäsin eilen uutiseen. No? Tällainen. Ja. Törmäsit se sitä? Joo, se sattuu. Kävelit pahki. Siis tällainen uutinen, Joo. että karkki oli jo Piian suussa. Sitten hän tajusi sen koiran ulosteeksi. Ei. Edelleen olen hämmentynyt. Voidaan vaihtaa myös topikkia. Mulla on yksi toinenkin. Mä kirjoitan tässä just Korkee. Mäki lähtee Juusolle, että onko siellä Tilaa. nelosen päästä tilaa. Siis joku on syönyt jotain karkkia. Niin. Se onkin ollut sitten koiran kakkaa. Oukkidoukki salmiakin ulkonäössä voi nähdä yhtäläisyyksiä koiran ulosteessa. Siis mistä hän oli sen kaivannut? Siis ilmeisesti... Että kaivoin sen tosta maasta, tosta koiran perseen vierestä, mutta erehdyin luulemaan koko sen ajan, että se oli karkkia. What? Siis tässä lukee näin. 2 koiran, 4 undulaatin ja avopuolisonsa kanssa asuva Linjamäki teki ihan tavallista kodin siivousta, kuten imurointia ja tavaroiden järjestelyä. Samalla hän myös puisteli koiran sohvan karvaisen valkoisen viltin, jonka sisältä tipahti ruskea pyöreähkä pötkö. Aivan, siis klassikko sohvakarkki. Siinä sitten kattelin ja tutkin tarkemmin, että voihan Samperi, sehän on oukkidoukki nami. Ja pistänyt sen suuhun. Eikä! Joo! Voiko lukia uudelleen tuon? Siinä sitten kattelin ja tutkin tarkemmin, että voi Samperi, sehän on oukkidoukki nami. Kuinka moni teistä ajattelee, että hän on sanonut se ääneen? Mulla on siis jotenkin, mä naurattaa tässä ajatus siitä, että hän on niinku ihan oikeasti sanonut sen ääneen silleen, että hei, Samperi. Sehän on oukkidoukki nami. Ei edes karkki, vaan nami. Ja siis tässä sitten oukkidoukki salmiakit ovat Linjamäen lempikarkkeja, joten ei olisi ollut kummallista, mikäli kikikoira olisi sellaisen napannut ja vienyt talteen parempaan paikkaan. Sen enempiä ajattelematta Linjamäki puhalsi karkin päältä enimmät pölyt ja pisti suuhunsa. Kiinnostaa, miten tämä on päätynyt lehteen? Onko hän soittanut? No se on kyllä kans hyvä kysymys. Onko hän soittanut siis, että hei, täällä on Linjamäki, terve. No terve. Hei, semmoisella asialla tässä soittelee, että onko tää juttuvinkki puhelin? On, joo. Joo. Soittaa, jos hei, mä sen äsken koiran paskaan, jota mä luulin karkiksi. Silleen niin kuin, että what? Ei oo totta. Joo. Oi voi. No, mutta siis mä ymmärrän ton. Sohvakarkki, sohvakolikot. Niin. Ihan perusjuttu, että jos löytää kolikoita, niin nehän menee taskuun. Jos löytää jotain namuja, niin saattaa mennä suuhun. Mullahan saattaa mennä joskus sekaisin. Mulla saattaa joskus mennä silleen, että ikävästi sekaisin, että mä oon joskus löytänyt silleen niin kuin esimerkiksi sohvan välistä ja mä oon löytänyt niin kuin huntin. Joo. Tiedätkö 100 se seteli, niin katsoo se, että koiran paskaa. Joo, heittänyt pois. Joskus voi käydä niinkin. Mutta siellä oli sitten kikikoiran kakkaa, niinkö? Joo, ja sitten hän sanoi, että välittömästi tajusin, mitä se oikeasti olikin. Juoksin aika valonnopeudella vessaan ja huutosyljin sen ulos. Mutta ette sylkässy siinä. Niin. Vaan juoksit niin. Se koiran kakkaa vessaan. Mutta se, mikä mua tässä myös nauratti, on tämä, että toipumisprosessi tapahtuneesta on vielä käynnissä. Samana iltana Linjamäki leipoi omenapiirakkaa, jotta saisi karmivan maun suustaan pois. Ja paljastui, että siihenkin oli päätynyt jostain syystä. Oh my god. Siihen hän kertoo laittaneensa reilusti kanelia. Okei. Okay. Sitten katsoin, että hei, nyt kävi niin, että katsoin, että oli omenaa tässä, mutta ei. Olikin kikikoira, kakka oli täälläkin. Aikalaista. Siis mä en tiedä kumpaa, siis joku laittoi, että tää menee vinyyliin, tää juttu. Mutta se, että Osku, sun on pakko lopettaa tuomasta näitä paskajuttuja tähän siis pöytään. Joo, toi on ihan totta, joo. Vaikka tää oli kyllä, aiheutti hyvät naurut, niin silti. Niin. Mutta siis tääkin linkattiin mulle. Joo. Niin varmasti. Minkä takia sua pidetään sellaisena paskauutisten asiantuntijana? En mä tiedä, mä just vastasin myös jollekin, että kiva olla tällainen koko kansan kakka-influensseri.
vastata kaikkiin kakka-aiheisiin. Niin, no, mutta on tääkin. Sitten niin toimittaja silleen, että okei, no hei, tää kuulostaa siltä, että me voitaisiin laittaa lehteen. Kyllä tästä voisi. Mulla on pari jatkokyssäriä tässä. Mulla olisi yksi taiteilijan kuoli juttu tästä tekeillä, mutta ei se ole niin kiinnostavaa, en mä jaksa tehdä. Mulla on Mä teen tämän loppuun tästä. Onko ok, jos mä kyselen sulta pari kysymystä? Kuinka paljon sä söit sitä piirakkaa, että se maku hälveni? Onko se semmoinen kysymys? On. Ei oo. On. Ei ole. On. Kuinka paljon sä söit sitä piirakkaa, että se maku hälveni vai? Niin. Mitä vittu? Mitä helvettiä? Kyllähän mä sitä reippaasti lähes puolet peltiä söin. Nyt on maku suusta pois, mutta muisto on tuore. Mulla on myös ihan uudet lukulasit. Että niitähän olisi vain. Mitä? Miten ne lukulasit nyt liittyy tähän? No ilmeisesti, että ne silmissä olisi sitten nähnyt paremmin. Hän kertoo olevansa taiteilija-ihminen, joka elää hetkessä. Silloin kaikenlaista sattuu ja tapahtuu. Miten tästä sanoo? Miten tää niinku, siis mietitään oikeesti, että joku tyyppi asuu niinku eläintarhan kanssa jossain kämpillä yksin. Ja syö eläimen paskaa. Ja soittaa siitä lehteen, että näin kävi. Ja sitten tää toimittaja lähtee ihan tähän samaan sirkukseen mukaan ja kyselee vaan, että kuinka paljon sä söit omenapiirakkaa, että se ei maistu enää sun suussa. Niin sitä kaiken saa niinku kuitenkin silleen, niinku, että tähän sanoo tämmönen niinku Maaret Kallion kirjojen kaltainen loppu. Sellainen, että no mä olen hetkessä elävä ihminen ja mitä vaan voi tapahtua. Joo, hän on siis tämä juttu päätynyt ilmeisesti lehteen jonkun tämmöisen Facebook-ryhmän kautta, mihin hän oli sitten jakanut tämän oman kommelluksensa ja sitä kautta sitten varmaan hänen oltu yhteyksissä ja kysytty, että voiko tästä tehdä ihan uutisen ja nythän meillä tämä on tässä tämä uutinen nenäessä ja hän oli sitten päättänyt itse kertoa tästä kommelluksesta sinne Facebookiin ja sanoikin, että haluaa tuoda iloa ja valoa ihmisten elämään, niin päätin sitten julkaista tämänkin tarinan. Että oli hauska huomata, että en ole ainoa aikuinen, joka saattaa sohvalta tai lattialta laittaa jotain suuhunsa. Ja sehän on täysin totta. Mutta harva kakkaa laittaa. Et se on yleensä joku purkka tai sitten ihan selkeästi joku SMX tai joku muu vastaava merkkari.